Eli minun nimeni on tosissaan Sonja Maununaho, olen suunnittelija Miracle-hankkeessa, joka ö, toimi vuosina 2012 vuoteen 2016. Eli nyt sitten tämän jälkeen yritetään tota, niin saada näitä ikäihmisen mielenterveyteen liittyviä asioita siirtymään eteenpäin muilla keinoin. Mutta kiitoksia kutsusta tänne puhumaan tällaisella otsikolla. Meillä on ollut tota, niin Miracle-hankkeessa oli yhtenä isona tavoitteena ö, saada ihmiset puhumaan mielenterveydestä enemmän osana ikäihmisten kokonaisvaltaista toimintakykyä. Me ollaan toistettu sitä varmaankin jokaisessa koulutuksessa, mitä me ollaan pidetty hyvin erilaisille yleisöille, niin ikäihmisille kuin ikäihmisten kanssa työskenteleville. Mutta minulle henkilökohtaisesti tämä päivä on ollut kyllä niin kuin hieno oppimis. Kokemus mulla on kynä sauhutemaan tehnyt tuonne omiin dioihin muistiinpanoja, millä eri tavoilla nämä asiat tosissaan kytkeytyvät toisiinsa ihan ti niin tiukasti. Eli tota niin, kun me puhutaan mielenterveydestä, niin mistä me puhutaan? Se on ollut ihan ensimmäinen asia, mistä me ollaan lähtenyt liikkeelle silloin, kun me ollaan ruvettu tätä ikäihmisten mielenterveyshanketta tekemään. Eli tota niin, meidän kohderyhmä on ollut tosissaan yli 65-vuotiaat suomalaiset, noin miljoona 100 tuhatta ihmistä, joiden ikäerot saattaa helposti olla vaikka 40 vuotta. Siellä on hyvin erilaisia, erilaisia, elämäntilanteita, hyvin erityyppisiä ihmisiä kuuluu siihen joukkoon. Ja yhtenä haasteena, mikä meillä alussa on ollut se, että tota niin, mielenterveyssana mieletään niin eri tavoilla. Voisi näin niin kuin kiteytetysti sanoa, että ikäihmiset puhuu kyllä mielenterveydestä ja mielenterveydestä hyvin mielellään, mutta tuo sana saattaa aiheuttaa semmoisen reaktion, että tota niin, keskustelu loppuu saman tien siihen. Eli mielenterveys liitetään mielensairauteen eikä terveyteen, mistä siinä kuitenkin on tota niin meidän hankkeen näkökulmassa etupäässä kyse. Eli mielenterveyshän on asia, josta ei tehdä diagnoosia. Se on elämäntaidollinen käsite, eikä sitä tarvitse hoitaa, mutta sitä voi huoltaa. Kun taas mielenterveyden häiriö tai mielenterveyden ongelma on myöskin ihan normaali asia, mutta ö, eri asia. Eli mielenterveyden häiriö on taas sairaus, jonka, johon lääkäri tekee diagnoosin ja hoitosuunnitelman. Mutta nämä kaksi asiaa ei myöskään sulje toisiaan pois. Eli ihmisellä voi olla vaikka mielenterveyden häiriökin ja silti olla paljon mielenterveyttä. Mielenterveys on tämmöinen elämäntaidollinen, kokemuksellinen asia. Tässä on yksi lainaus, mikä aika monesti on, mihin on hyvä vedota, tämä on iso auktoriteetti, maailman terveysjärjestö WHO, joka määrittelee, että mielenterveys on hyvinvoinnin tila, jossa ihminen pystyy näkemään omat kykynsä ja selviytymään elämään kuuluvista haasteista sekä työskentelemään ja ottamaan osaa yhteisönsä toimintaan. Kyse on siis selviytymistaidoista, elämän haasteista Tota niin, selviytymisestä sekä toimintakyvystä ja osallisuudesta, jos puhutaan nyt meidän kohderyhmässä, joka ei tota niin, välttämättä aktiivisessa työelämässä ole toki monella muulla tavalla hyödyllisiä lähipiirissä elämässään. varttuneen mielen hyvinvointi on tosissaan tärkeä osa terveyttä ja toimintakykyä, niin kuin ollaan puhuttu, ja mielen voimavarat tukevat hyvää vanhenemista. Sitten me ollaan pyritty lähteä siitä myös, että mieltä voi hoitaa ja siitä voi huolehtia ihan samalla tavalla kuin terveydestä voi huolehtia. Ja miten sitä voi niin kuin huolehtia, niin erilaisilla konsteilla, mistä tota niin vähän myöhemmin kerron yksityiskohtaisemmin lisää. Mutta tosissaan, kun tota niin, minut kutsuttiin tänne puhumaan. Mä mietin, että millä tavalla mä lähden tätä asiaa niin kuin jotenkin tottunut, me ollaan aika paljon käyty, pidetty koulutuksia ja sitten erilaisia puheenvuoroja eri sidosryhmille. Ja tota, meidän kohderyhmänä tosissaan on ollut oikeastaan kaksi. Toinen on ikäihmiset itse ja toinen on sellaiset ihmiset, jotka toimii ikäihmisten kanssa. Molemmissa tapauksissa haaste on se, haaste ja siis myös mahdollisuus on se, että näähän on oikeasti kokemusasiantuntijoita. Just Esimerkiksi edellisessä puheenvuorossa, kun puhuttiin näistä, että voiko mennä ihmisen kotiin ja kertoa, että minä vien keittiön lattialta tämän maton, niin ei voi. Ei myöskään voi ikäihmisille mennä puhumaan mielenterveydestä sillä tavalla, että minä tulen nyt kertomaan sinulle, mitä sinä olet tehnyt viimeisen 80 vuoden aikana oikein ja väärin eikä myöskään niin kuin ohjailemaan ikäihmisten kanssa työskentelevien tota niin, tälle auktoriteettiasemassa, että mitä hän pitäisi työssä ottaa huomioon. Niin mä ajattelin lähteä tota niin, konkretisoimaan tätä mielenterveyden edistämisen ja tota niin, toimintakyvyn yhteyttä nyt tämän, tämän, tämän päivän isännä, eli kaatumisseula-hankkeen kautta mä kävin tutustumasta ja verkkosivuille, kävin katsoa, että mitä kaikkea siellä nyt puhutaan. Ja että minkälaisia tota, niin yhteisiä tekijöitä meitä voisi löytyä. Miksi? Miksi osuus nyt ainakin kuulosti tutulta heti alkuun? Ensimmäiset lauseet suurin piirtein, kun menin sivulle katsomaan, niin siellä luki, että minkä takia tätä kaatumissa olla hanketta tehdään. No, kaatumisvammat aiheuttavat inhimillisiä kärsimyksiä. Tämä, tämä, on aika helppo käännös. Alentunut mieliala ja tai mielenterveyden ongelmat, ne aiheuttaa inhimillisiä kärsimyksiä. Sen takia niitä puhutaan tota niin alentuneena mieliana tai häiriöinä tai ongelmina. Ja näitä inhimillisiä kärsimyksiä voi niin kuin itse ihmisen lisäksi koitua myös tota niin, lähipiirille. Sitten oli seuraava kohta, eli kaatumisvammojen hoito ja kuntoutus on kallista. No, tämä kuuluu myös meidän hankkeessa yksi keskeinen iskulause on ollut, että ikäihmisen mielenterveyden edistämiseen sijoitettu pääoman tuotto viiden vuoden seurannassa jopa viisinkertaistuu. Kun puhutaan mielenterveydestä, niin yhä enemmän puhutaan tota, esimerkiksi nuorten ja työikäisten kohdalla edistämisestä, ennaltaehkäisystä. Tämä suhdeluku on suurin piirtein sama Noin viisinkertainen, viisi-kuusinkertainen, puhutaan mistä ikäryhmästä tahansa. Mutta tässä on haasteena nyt tällä hetkellä se, että valitettavasti yli 65-vuotiaille suomalaisille näitä ennaltaehkäiseviä ja edistäviä palveluita ei ole samalla tavalla saatavissa kuin mitä muille ikäryhmille. Nuorille on kyllä olemassa niin kuin koululaitoksen puolessa työikäisille työlaitoksen, työ työterveyslääkäreiden puolesta, mutta tota, tällä hetkellä ikäihmisten yhdenvertaisuus ei näissä palveluissa valitettavasti toteudu. Ja tämä on asia, mistä ei voi puhua liikaa, koska se on väärin. <tosilut> <tosilut> mutta tota, sen lisäksi me olemme puhuneet siitä, että pienikin muutos mielenterveydessä vaikuttaa koko toimintakykyyn. Kyllä, tämä ei ole pelkästään sellaista niin kuin, alamäkeä, vaan oikeasti niin kuin, mielenterveyttä treenaamalla ja tota niin, mielialaa nostavalla myös kokonaisvaltainen toimintakykyä siinä arjessa pärjääminen voi nousta. No, tämä on aika yleinen keskusteluaihe ollut meilläkin tota, meidän töissämme. Tässä on tota, niin, lainaukset taas kaatumisseulan sivulta kaatuminen voi aiheuttaa pelkoja ja rajoittaa jäkkään liikkumista, vaikka siitä ei seuraisikaan vammaa. Ja pitää paikkansa. Juuri psykologialehdessä oli, oliko se Tuija, Tuija, Turja tehnyt tota niin, artikkelin, missä puhuttiin siitä, että kuinka tota, niin, kokemus ja emootiot ovat tällaisissa traumaoireissakin tota, tärkeässä asemassa. Tämä artikkeli käsitteli 16-64-vuotiaista, joista niin kuin yksi, 10 prosenttia heistä oli saanut tällaisessa normaaleissa tavallisissa tapaturmatilanteissa tällaisiin tota niin, traumaoireisiin verrattavia oireita. Ja näissähän on olennaista se, että miten ihminen kokee sen tilanteen. Eli tota niin, jos näihin tapaturmiin liittyy tällaisia avuttomuuden, häpeän tai toimintakyvyn menettämisen tai jopa hengenvaaran kokemuksia, niin silloin nämä voi aiheuttaa tosissaan ihan tämmöisiä niin kuin oireita, jotka on verrattavissa vakavampiinkin onnettomuuksiin tai ihan niin kuin aktuaaliseen hengenvaaraan. Ja tota niin, kun miettii tätä kohderyhmää, niin mä voisin epäillä, että se 10 prosenttia ei ehkä ihan riitä. No sitten tota niin, sanotaan, että kaatumispelon seurauksena toimintakykyä ja elämänlaatu heikkenevät, jolloin avunhoidon ja kuntoutuksen tarve kasvaa. Tähän vaikuttaa monet asiat, kun puhutaan yli 65-vuotiaista. Tähän vaikuttaa esimerkiksi se, että on vapaa-aika. Silloin, jos on paljon kotona, jos on paljon kotona vielä yksin, siinä on aika paljon aikaa silloin, niin kun, ajatellakin näitä huoliajatuksia. Ja tämähän on sellainen asia, että kun siihen ryhtyy, niin siihen ei ihan helposti pääse sitä välttämättä irti. Kuinka monelle teille on tuttu sana mindfulness? Hyvin monelle. Ja hyvä juttu, koska siis tota, niin, mindfulness-harjoituksethan on just, ja ikäihmisille etenkin niin kuin koettu hyvin tehokkaana tapana päästä irti tällaisesta huoliajatuksesta, ja rauhoittaa sitä omaa mieltä, kiinnittää, kiinnittää se, ne ajatukset siihen hetkeen, missä ollaan. Sitten yksi asia kanssa, jos niin kun tuntuu vähän vieraalta tällaiset rentoutumisharjoitukset, niin saattaa olla vähän vaikeaa aloittaakin osalla ihmisistä, että kannattaa ehkä aloittaa lyhkäisistä harjoituksista, mutta on esimerkiksi se, että kirjoittaa huolistaan, kirjoittaa niistä vaikka päiväkirjaan, rajaa päivästä sellaisen ajan, jolloin niitä ajattelee ja sitten pyrkii olemaan muulloin ajattelematta. Mutta tota niin, luonnossa liikkuminenhan myöskin hyvin tehokas keino tähän näin, mutta siis tota niin, jos pääsee kymmeneksikin minuutiksi tekemään jotain mieluisaa ajatusta, ja pääsemään irti näistä huoliajatuksista, niin sekin kat saattaa katkaista sitten sen huolten kehän. No niin, sitten päästään mun seuraavaan vertailuun, eli tällaisiin tota, niin stereotyyppisiin virheellisiin yleistyksiin, mitä ikääntyneistä saattaa törmätä. Siinä on ensimmäinen lainaus teidän sivulta. Kaatuilu kuuluu normaaliin ikääntymiseen. Kaikilla on varmaan päiväaikana tullut selväksi, että ei kuulu. Mutta sen lisäksi myöskään alakulo, jopa lievä masennus, ei kuulu vanhu, vanhenemiseen, vaikka näinkin usein ajatellaan. Ajatellaan usein myös, että sosiaalisten kontaktien väheneminen on luonnollista ikääntymiseen kuuluvien menetystä, ja seurasten takia siksi ikääntyvä vetäytyminen oloihinsa kuuluu asiaan. Tämän tyyppinen vetäytyminen, surullinen, alentunut mieliala, niin ne, sehän liittyy menetyksiin, luopumisiin ihan missä iässä tahansa. Se ei, se ei sillä tavalla niin ole ikäsidonnainen asia. Se on luontainen reaktio, joka voi olla hyväkin reaktio silloin. Jos menettää jotain tärkeää, niin, niin tota, näitä asioita on ihan hyvä surrakkin. Mutta tota, niin, ikäihmisten kohdalla sitten toki näitä menetyksiä ja luopumisia esimerkiksi kuoleman kautta niin ne muuttuvat todennäköisimmiksi. Mutta, ei pidä paikkansa, että se kuuluisi luonnollisena osana ikääntymiseen. Mutta tällaiset, ö, tällaiset tota niin, virheelliset ajatukset saattaa aiheuttaa sellaista, että periaatteessa silloin kun on sellainen tilanne, että ikäihminen saattaisi tarvita apua siihen mielenterveyteensä, jos on esimerkiksi sellainen menetys, josta ei pääse omin neuvoin yli tarvitsisi siihen niin vaikeaseen elämäntilanteeseen tai kriisiin jotain tukea, niin sitä ei lähipiiri eikä ikäihminen välttämättä itse havainnoi. Kuten ei myöskään havaita tällaisia ikäihmisten mielenterveyden häiriöitä niin helposti kuin mitä muissa ikäryhmissä. Et esimerkiksi masennus, joka on ikäihmisilläkin yleinen mielenterveyden häiriö, niin kuin kaikissa muissakin ikäryhmissä niin arviolta noin puolet masennuksista jää tunnistamatta. Sen takia, koska ikäihmisten oireet on ehkä epämääräisempiä, niin niitä pidetään just tälleen luonnollisimpana, että ne kuuluu jotenkin siihen ikääntymiseen. Ikääntyneet oireilee usein myös kehollaan. Tulee erilaisia kipuja, särkyjä, saattaa olla tota, niin, ruokahalussa muutoksia, sitten vaan tällaista niin kun, väsymistä, uupumista, unettomuutta. Näitä ei välttämättä ikäihminen itse tunnista, ei hänen läheisensä tunnista, eikä valitettavasti edes terveydenhoitohenkilöstö tunnista. Ne liittyy siihen mielialaan. Sitten oli seuraava tota niin, yhteneväinen tekijä tässäkin. Eli tota niin, mä Näitä on jonkin verran tullut tässä päivän aikana jo esiin, mutta tosissaan kun puhuttiin esimerkiksi kaatumisessa viime puheenvuorossa, niin puhutaan näistä vaaratekijöistä. Vaaratekijöiden määrä, joka vaihtelee suuresti, on erilainen henkilöiden välillä. Lisäksi vaaratekijät vaikuttavat toisiinsa ja yhdessä eri vaaratekijöiden kaatumisvaaran lisäävä vaikutus voi olla suurempi kuin yksittäisten tekijöiden summa. No, arvatkaapa mitä. Mielenterveyden suoja- riskitekijöistä, kun puhutaan, niin puhutaan yksilöllisestä kokonaisuudesta. Ja tärkeää on nimenomaan näiden palasten summa. Ja tuota, huolestuttavaa on silloin, kun erilaisia riskitekijöitä samalle ihmiselle kasaantuu, eikä ole kylliksi näitä suojatekijöitä niitä kompensoimaan. No Mitä ne mielenterveyden suojariskitekijät sitten on? Tässä on yksi häkkyrä. Tästä näkee niin kuin jonkin verran, että ö, miten helppoa mielenterveydestä on puhua oikeastaan ihan minkä tahansa aiheen ympärillä, koska tämä on tota, niin aihe, joka kattaa aika paljon inhimillistä olemista ö, Fyysisenä, sosiaalisena, henkisenä, kulttuurisena, yhteiskunnallisena olijana. Eli tota niin, tuolla nuolet teille osoittaa, että nuolet vaikutussuhteet menee molempiin suuntiin. Siellä on sosiaalinen vuorovaikutus, yksilölliset tekijät, mihin kuuluu muun mm. muassa nämä terveyteen liittyvät tekijät, mutta sen lisäksi siellä on nämä kulttuuriset arvot. Näihin kuuluu esimerkiksi nämä mielikuvat, mitä meillä ikäihmisestä on, että miten me ajatellaan, että he käyttäytyvät. Mutta sen lisäksi ne kuuluu yhteiskunnalliset rakenteet ja resurssit. Eli äh, siellä on asuntopolitiikka, se miten ihmiset asuvat, että he pääsevät saavuttavat erilaisia paikkoja, pystyvät osallistumaan yhteisöönsä. Sitten siellä on mahdollisuudet saada laadukkaita peruspalveluita. Ei pelkästään myöskään peruspalveluita, vaan myöskin näitä ennaltaehkäiseviä edistäviä palveluita. Mutta sitten siellä on tällaisia seikkoja, kuten esimerkiksi tota niin, moninaisuuden ja erilaisuuden hyväksyminen. Ja, ja tota niin, mielenterveyden edistäminen on sitä myös, että otetaan nämä ihmiset tällaisena niin kuin hyvin moninaisina kokonaisuuksina huomioon. Oma terveys ja hyvinvointi on ykkönen yli 65-vuotiaiden huolenaiheista Suomessakin. Eli tota, niin, mielenterveyden ja toimintakyvyn yhteys on hyvin vahva myös siellä. Täällä on tosissaan vähän sekavampi nuoli, väkkyrä, mutta sen voi tota, niin kiteyttää että se vähän yksinkertaisempaan nuoli häkkyrään, missä on toisaalta tuo kuormitus, joka painaa sitä mielenterveyden kein keinulautaa alaspäin, ja sitten on nämä voimavarat, jotka nostaa sitä ylöspäin. Tosin tä tämä, tätäkin kuviota voi hieman kyseenalaistaa, koska tota niin, kuten edellisessä puheenvuorossa mainittiin, niin pitääkö elämän aina olla niin helppoa? Kuormitustakin pitää olla. Eli tota niin, mielenterveydestä, kun puhutaan, ja varsinkin yli 65-vuotiaiden kohdalla, niin puhutaan elämän kokemuksesta ja puhutaan tällaisista niin kuin selviytymiskeinoista, mitä on tullut ja kasautunut siitä, että ollaan selvitty niistä vaikeista elämäntilanteista, joita elämän varrella on tullut vastaan. Eli tuo kuormitus ei ole pelkästään niin kuin nuoli alaspäin, vaan sieltä tosissaan niistä vastuinkäymisistä voi oppiakin. Ja esimerkiksi tämmöinen asia kuin resilienssi, eli psyykkinen kimmoisuus, joka on palautumiskykyä silloin, kun elämässä tapahtuu jotain ikävää, niin sehän kehittyy juuri nimenomaan varhaislapsuudessa, mutta sen jälkeen elämänkulun vaikeissa tilanteissa ja niissä tilanteissa, missä näistä vaikeuksista on sitten selvitty. No, mutta siis miten sitten mielenterveyttä voi edistää? No, Ensinnäkin sitä voi edistää panostamalla perusvoimavaroihin. Ja tässähän tulee hyvin vahva kytkös myös tähän kokonaisvaltaiseen toimintakykyyn ja terveyteen. Perusvoimavarat on oikeastaan ne, jotka kannattelee ihmistä silloin, kun mikään muu ei kannattele. Nämä ovat niitä asioita, mitä kannattaa ottaa huomioon myös silloin, kun on oikeasti vaikea tilanne, vaikea menet menetys tai alentunut mieliala tai jotain muuta haastetta, mielenterveyteen liittyvää haastetta meneillään elämässä. Näissä asioissa tukemisessa voi tukea kaikkein yksinkertaisimmalla tavalla myös lähimmäistään. Eli mm, nukkuminen ja unen tarve ei vähene, vaikka monella ikäihmisellä on haasteet nukkumisen kanssa, se todennäköisesti johtuu siitä, että kun fyysinen aktiivisuus vähenee, niin ei väsy samalla tavalla. Sen lisäksi, kun on tosissaan sitä vapaa-aikaa, niin lepo ja torkut tota, vähentää sitä yöunta. Tämä ei välttämättä ole huono asia myöskään. Toisilla se lepo hoituu näinkin. Mutta nämä re, rentoutumisharjoitukset olisi myöskin hyödyllisiä. Nukkuu sitten paljon tai vähän, mutta unen määräkään ei suoranaisesti myöskään korreloisi siitä, että onko se niin hyvää unta. Että tota, sen pitäisi olla myöskin tällaista laadukasta unta, missä oikeasti rentoutuu. Sitten puhutaan, että ikäihmiset tarvitsevat vahvaa ruokaa. Nyrkin kokoinen, oman nyrkin kokoinen palainen Proteiinia joka aterialla tuntuu aika isolta määrältä. Ei välttämättä moni ikäihminen jaksa ihan nyrk nyrkin kokosta annostakaan syödä, mutta pro proteiinin saaminen on tosissaan tärkeää, samoin nämä hyvät rasvahapot. Ja ikääntyessä on tällaisia tiettyjä riskitekijöitä, kuten esimerkiksi yksipuoliset ruokailutottumukset. Se, että niin kun on taipumusta, että kiloja karttuu vähän enemmän, niin siinä on olemassa aliravitsemuksen riski, koska jos ei haluta nostaa sitä painoa, niin silloin tota helposti jää ruokamäärä niin pieneksi, että ei pysty sitten sieltä saamaan kaikkia tarvittavia aineksia kasaan. Samoin kun unen tarve, niin nesteen tarve ei vähene. Janon tunne vähenee kyllä, saattaa lakata kokonaan. Ja tosissaan, niin kuin aikaisemmin tota niin mainittiin, niin ikääntyvän keho sietää noin puolet vähemmän alkoholia. No, liikkumisesta tuli ikäinstituutia UKK-esityksessä kyllä niin kuin mainittua kutakuinkin kaikki Olennainen, mitä minäkin olen miettinyt, että minkälaisia kytköksiä liikkumisella on mielenterveyteen. eli liikku, Me puhutaan liikkumisesta eikä liikunnasta mielenterveysseurassa alentaakseen sitä kynnystä mahdollisimman paljon. Ja olennaistahan siinä on tosissaan, että se on mieluisaa. Se kannattaa olla sellaista, mihin on tottunut myös ja tota, mielekästä seurassa on tietenkin aina parempi, mutta tota niin, mieluisella liikkumisella ja mielekkäällä tekemisellä on tosissaan parempi teho niin, niin kuin toimintakykyyn kuin mielenterveyteen, kuin mitä sellaisella, mistä ei tykkäisi. Ja luonto on siellä huutomerkin kanssa, koska sehän vaikuttaa niin monipuolisesti tosissaan mielen hyvinvointiin. Katsotaan paljon, mulla on aikaa vielä jäljellä. No, mutta siis mielen hyvinvointi kaipaa myös seuraajavirikkeitä. Eli tällaisilla yksinkertaisilla asioilla ihmissuhteilla, keskustelulla, kuuntelemisella, kohtaamisella, toisten auttamisella on suuri hyvinvointivaikutus, samoin kuin uuden oppimisella. Mut näissä kaikessa kannattaa miettiä sitä, että mistä itse nauttii. Toki Mielenterveyttä edistää myös se, että kokeilee joskus jotain uutta. Tota, Sitten kun puhutaan ikäihmisten kanssa mielenterveydestä, niin yksi tärkeä asia on tosissaan pitää mielessä se, että ei, ei, ei pelkästään ne riskitekijät kartu silloin, kun ikä karttuu, vaan mitä pidempään on elänyt, niin sitä enemmän on tota, niin mahdollisuuksia olla kartuttaa. Esimerkiksi tässä mainittuja asioita. Tässä on listattu, että elämänkonkareja on muutakin kuin vuosia. Täällä on näitä selviytymistaitoja. Niistä puhuttiin justiinsa. Niitä on karttunut just niissä tilanteissa, jotka ei välttämättä silloin tapahtumishetkellä ole olleet niin maailman hienoimpia asioita, mutta Nämä, nämä, tilanteet, missä selviytymistä on karttunut, niin ne on varmaankin niitä tilanteita myös, mitä niin kuin muistetaan, mistä jopa ehkä niin kuin kerrotaan, kun kerrotaan sitä omaa, omaa, tarinaansa, että tällaisestakin minä olen selviytynyt. Ja nämä auttaa sitten kyllä niissä luopumisissa ja menetyksissä, mitä niin kuin elämään ylipäätänsä kuuluu välillä. Sitten sanotaan, että tunnetaidot on ikäihmisillä paremmat, Eli tunteiden säätely kehittyy ikääntyessä. nämä perustuu ihan aivoissa tapahtuviin muutoksiin. Eli periaatteessa niin kuin voisi sanoa, että on niin kuin pidemmät piuhat enemmän asiaa. Tällaiset asiat etenevät aivoissa hieman tota niin hitaammin antaen ihmiselle tilaa sitten niin kuin jotenkin harkitakin niitä asioita. Ja tämä on niin kuin tunteiden säätelyn kannalta myönteinen kehitys. Sitten elämän asiantuntijuus. Asiat ei enää yllätä niin paljon. Niitä osaa ennakoida. Suhteellisuuden taju myös, että kaikesta ei tarvitse pitää, mutta asioiden kanssa voi tulla toimeen. Ja monia muutoksia on eletty jo, miksei näistäkin muutoksista selvittäisi. Ja sitten on taitoa sopeutua uusiin tilanteisiin ikäihmisillä on aika realistiset elämän odotukset verrattuna nuorempiin aikuisiin esimerkiksi. Meillä oli viime syksynä tämmöinen tota niin, Paas kampanja yhdessä eläkeliiton, eläkkeensaajien, ke, keskusliiton ja vanhinsa lähimmäispalvelujen liittojen kanssa. Eli tota, tällainen Paas Poiketen postikortti missä me kysyttiin, että mitä sinulle kuuluu me saatiin tota niin, yksi vastaus sieltä yhdeltä tota niin, 92-vuotias hän taisi olla, kirjoitti, että hyvää kuuluu. Näin 92-vuotiaana olen aikuisuuden kynnyksellä. Toivon, että saan elää seuraavan keskiviikkoon. <lopuhuus> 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 <lopuhu> Mutta tota Mä luulen, että mun aika on loppu. Mulla olisi ollut vaikka hirveästi asiaa vielä, mutta tota, niin mä päätän nyt hänen sanoihinsa ja kiitoksia.